Moikka, tervetuloa uuden podijakson pariin. Mun nimi on Sinnu. Tänään puhutaan taiteesta ja luovuudesta ja hyvinvoinnista, mielenterveydestä ja taiteilijuudesta, ainakin näistä. Mä oon saanut vieraakseni Kalle Partasen. Tervetuloa. Kiitoksia. Mahtavaa, että pääsit tulemaan. Sä oot siis psykologi ja psykoterapeutti ja sä oot perehtynyt moneenkin asiaan, mutta myös taiteilijoiden psyykkiseen valmentamiseen. Mikä muu olisi relevanttia tietää tässä susta ennen kuin aloitetaan? Ehkä sua kiinnostaa, että mitä kautta mä oon taiteilijoiden pariin erityisesti päätynyt. Ja ehkä se eka kosketus niin kuin ammatillisesti oli noiden taidepainotteisten lukioiden kautta, missä mä toimin psykologina siellä, niin lukion psykologina ja sitä kautta. Mutta sitten myöhemmin mä päädyin taideyliopiston opintopsykologiksi Helsingin yliopiston kautta, jossa mä sitten toimin 4 vuotta yliopiston opiskelijoiden psykologina, mutta myös tein töitä siellä sitten noiden opettajien kanssa toki ja henkilökunnan kanssa. Ja olen sitten tässä tehnyt jatkuvasti niin kuin myös yksilövastaanottoja, jossa on niin kuin psyykkisen valmennuksen asiakkaita, taiteilijoita sekä niin kuin terapeuttina ja psykoterapiaa myöskin taiteilijoiden kanssa. Joo, niinpä. Onko niin, että sun lähtökohtana, mä katson sun nettisivulta, on lähinnä niin kuin toi HOT, eli hyväksymis-omistautumisterapeuttinen suuntaus, vai minkälaisia? No mä ajattelin ehkä vähän laajemmin, että tällainen kontekstuaalinen käyttäytymisterapia, minkä yksi osa ikään kuin hyväksymis- ja omistautumisterapia on. Aivan. Että semmoinen sovellettu käyttäytymisanalyysi voisi ajatella on se, niin miten mä katson maailmaa, mutta hyvin integroiden, että mutta siellä kuitenkin ydin on jotenkin semmoisessa radikaalissa behaviorismissa, sanotaanko näin. Aivan, niinpä. Lähdetäänkö siitä liikkeelle, että millä tavalla, ei vitsi, tämä on tosi kiinnostava aihe, koska tässä itse asiassa ennen kuin laitettiin kamerat päälle, niin puhuttiin jo vähän siitä, että kun puhutaan taiteesta ja mielenterveydestä ja taiteilijuudesta ja luovuudesta, niin näihin liittyy justiin erilaisia tulokulmia. Sä sanoit se jotenkin tosi hyvin. Me voidaan puhua siis niin kuin sekä periaatteessa taiteilijuudesta, eli ammattitaiteilijuudesta, mihin liittyy paljon erilaisia aspekteja, yhteiskunnallisia aspekteja, omanlaisia luovuuden kysymyksiä. Sitten on ikään kuin taiteen kokijat, me kaikki ehkä jossain määrin, ja sitten toisaalta on sellainen yleistaiteilu, että kun ihminen luo jotain. Oliko tämä sun määritelmä? Joo, mä voin ajatella, että sitä voi tosiaan katsoa sitä kautta, että siellä on se taiteen kuluttaja ikään kuin, joka nauttii taiteesta ja sitä kautta voi saada mielenterveyshyötyä ja siitä tulee mielekkyyttä merkityksellistä elämää. Vaikka itse tuli just valokuvataiteen museosta tänne, niin että siellä voi nauttia sitä, mitä joku muu on tehnyt ja nauttia taiteesta, niistä taiteen hedelmistä ikään kuin. Ja sitten on tietysti ihminen, joka on amatööri, voi tehdä taidetta ja nauttia siitä ja saada niin kuin omia luovia asioita tehtyä sen taiteen kautta. Mutta sitten on vähän eri asia olla ammattitaiteilija, joka niin kuin tekee sitä ammatikseen ja vähän niin kuin eri levelillä ikään kuin sitä taidetta. Ja siinä on vähän erilaiset panokset ja sen suhde taiteeseen toki muuttuu sitten, kun se on myös ammatti. Niinpä. Lähdetään sieltä itse meidän niin kuin kokijoiden näkökulmasta, joka on ehkä laajemmalle yleisölle vielä niin kuin kaikista tutuin. Mitä sä ajattelet, että millaisia asioita taide ihmisille antaa, jos mietitään nyt, pidetään mielessä erityisesti jotenkin se hyvinvoinnin näkökulma, mielenterveys ja sellainen niin kuin psyyke jollain tavalla, niin mitä kaikkea se antaa? Jos ajattelee ihan taiteen katsomista ja nauttimista, luet kirjaa tai että sä oot vähän niin kuin passiivisempi siinä taiteen, sellaisen passiivisen taiteen muotojen katsojana, niin varmasti se antaa, sä voit peilata omaa elämääsi, omia kokemuksia. Jos miettii tarinallisia asioita, varsinkin näytelmiä tai kirjaa, niin sä voit sieltä jotenkin tarinoita pohtia ja miettiä sitä suhteessa sitä omaa tarinaa itsestäsi suhteessa niihin. Ja voi jotenkin ehkä niin kuin ulkoapäin katsoa ikään kuin osa itsestään siinä, että hei, että mitä tämä tuntuu. Saadaan niin kuin samankaltaisuuden kokemuksia tai ylipäätään avartaa omaa maailmaa, että hei, tällaisiakin maailmaa jo on, mistä mä en tiedä mitään. Ja sehän tietysti tuo semmoisia niin kuin uusia näkökulmia katsoa asioita, joka on niin kuin virkistävää. Ja ehkä monesti ihan sellainen pelkkä niin kuin kauneus ja estetiikka musiikissa tai kuvataiteessa ja miksei myös tekstissä, kirjoissa, niin on semmoista, mikä voi olla tärkeää. Että mä itse esimerkiksi koen, että estetiikka ja kauneus, joka ei tarvita aina, että se olisi jotenkin sellaista, niin kuin, se voi olla myös ruman kaunista, mutta että sellainen kauneus, estetiikka on niin kuin tärkeää, vaan se tuntuu merkityksellistä sitä ikään kuin janoa. Sitä ehkä semmoinen tavallinen taiteen kuluttaja voi saada siitä.
Niinpä. Missä vaiheessa sitten tapahtuu se hyppäys siihen niin kuin toimijaksi, että sä ootkin taiteen tekijä? No, ehkä taiteen tekijä ja taiteilija, jos pitää sitä eroa. Mä en tiedä, mulla ei mitään tarkkaa määritelmää, en tiedä, onko kenelläkään, että mikä sitten on se, että missä vaihtuu niin kuin taiteille iso teille, mutta tekijä on se vaan, joka lähtee tekemään, että vaikka mä itse sävelän pianolla jotain kappaleita, jotka todellakaan eivät ole taidetta varsinaisesti, mutta se on mulle prosessina tärkeää, tai kirjoittaminen ihmisille, tai mitä tahansa vesivärimaalaus, mitä ihmiset tekee, niin silloinhan sä alat tuoda jotain uutta, jos sä ihan vaan kopioi jotain toisen tekemään, vaan että sulla on joku ajatus, mitä sä haluat ilmaista. Mä ajattelen, että taide on, mennään taiteen puolelle silloin, kun puhutaan sitä ekspressiivisyydestä, että sä haluat ilmaista jotain tunteita tai hakea yhteyttä muihin sen taiteen avulla tai jotain tällaista, niin silloin me ollaan semmoisen niin kuin taiteen tekemisen alueella. Mutta ei vielä niin kuin siis ammattitaiteilussa, vaan semmoisessa, että mä haluan ilmaista jotakin. Ja kaikki, rohkaisisin kaikkea, niin kuin, kaikkia ihmisiä vaan kokeilemaan, että ei tarvitse niin kuin osata, että kysymys on siitä, että sä ilmaistat jotain omasta itsestäsi siinä taiteessa. Ja sitä ehkä ei ole tehty myöskään katsottavaksi, vaan se on niin kuin tavallaan se prosessi siinä tärkeä. Niinpä. Toi on tosi mielenkiintoista. Mitä sä sanoisit, että jos joku ajattelee, että ikään kuin ei jotenkin ei saa kiinni tuosta prosessista, mistä puhut, että ei tavallaan niin kuin tunnista sitä, että miten siihen pääsee, miten sitä kokeillaan? Hei, hyvä kysymys. Se on hauska, kun itsellä on jotenkin itsestäänselvä ehkä lapsesta asti, ja monet ihmiset ehkä on semmoisia, että haluaa jotenkin lähteä kokeilemaan, leikittelemään asioilla. Mutta eihän se ole oikeastaan, mä luulen, että kaikilla on joku asia, missä ne tekee sitä tavalla, kokeilee jotain uutta. Ei tavallaan pyri oikeeseen tai hyvään suoritukseen, vaan jotenkin on sitä tekemistä. Ehkä leikki. Suuri osa meistä on lapsena leikkinyt. Jos me päästään siihen kokemukseen kiinni, niin sitten me ollaan aika lähellä sitä kokemusta, mikä ehkä taiteenkin tekemiseen kuuluu. Sellainen kokeilu, ihmettely sen välinen kautta, mitä se sitten onkaan. Niinpä. Ehkä semmoinen taidemuoto, mitä voisi kokeilla, johon pääsee helposti mukaan olematta ammattitaiteilija, on tällaiset live-roolipelit, larpit, jotka nykyään on mennyt myös, niin kuin on olemassa myös taidelarppia nykyään, jossa pystyy ikään kuin kokeilemaan, niin kuin lapset leikkii ikään kuin leikkiä, jossa otetaan rooleja ja muita, niin siinä niin kuin aikuiset voi ikään kuin semmoisessa taidekontekstissa ikään kuin kokeilla sellaista ihan niin kuin amatööripohjalta. Mistä tuollaista voi kokeilla? No, Suomessa varmaan, jos mä luulen ihan googlaa live-roolipeli, niin löytyy erilaisia sivustoja, erilaisia larppeja, joissa sitten pystyy tällaista lähteä kokeilemaan, jos sen tyyppinen kiinnostaa. Tokihan sitten meillä on kaikkia kuvataidekerhoja tai yhteisöjä tai kirjallisuuspiirejä ja muita, missä voi lähteä kokeilemaan. Sitten on se taiteella mikä hyvänsä, niin sitä omaa prosessiansa. Mutta ehkä mä mietin semmoisena, missä ei tarvita niin paljon alkutaitoja ikään kuin, ei tarvitse osata niin paljon sellaisia perustaitoja, niin se voisi olla helppo paikka aloittaa vaikkapa. Tosi hyvä idea, niinpä. Ja mutta toisen ehkä on, että monet kokee, että jo moniin lajeihin, niin taiteen lajeihin tarvitaan niin paljon alkutaitoja, että sitten jos kokee, että ei ole jotenkin niitä alkutaitoja jossain lapsuudessaan saanut, niin sitten on ehkä vaikeampi hypätä, mutta toisaalta, en mä tiedä. Nykyään on onneksi kaikenlaisia alkeisryhmiä aikuisille ja muita niin kuin kaikessa mahdollisessa. Kyllä, että se on aika ihanaa. Kyllä joo. Ja sitten se onkin, että mäkin ajattelen, kun mä teen jotain, niin se on se prosessi, mikä mua kiinnostaa. Ja mua niin kiinnostaa, että kuuleeko joku sen lopputuloksen. Se, mä haluankin pitää sen sellaisena, että se on se tekeminen on ihanaa. Että se sitten on vähän toisarvosta sitten se lopputulos ikään kuin siinä. Niinpä. Kun se tekeminen on ihanaa, niin onko se nimenomaan se, miten sä kuvailisit sitä, onko se nimenomaan, miksi se on jotenkin tyydyttävää, niin onko se niin kuin leikkisyys vai onko itseilmaisu, onko se jotenkin perustavanlaatuinen niin kuin tarve ihmiselle? Mä luulen, että se on molempia, että se on sekä tarve että itseilmaisu meillä kaikilla on. Jos miettii, että meillä on niin kuin tarpeus yhteyteen muiden ihmisten kanssa ja meillä on tehdä sellaisia asioita, jotka meille tuntuu tärkeiltä ja pystyvyyden kokemusta pystyn ja osaan tehdä. Se on tietysti osa taidetta myöskin. Ja jotenkin luoda järjestystä maailmaan yksi perustarpeista ja jotenkin tuntea tunteitaan yksi tarpeista, mikä kanssa taiteen tekemisessä voi tulla. Ja semmoisen niin kuin turvallisuuden rakentaminen, syy, seuraukset, mistä asiat tulee, mihin ne menee, niin sekin voi olla osa sitä prosessia. Tehdään niin kuin maailmaa ymmärrettäväksi, selkeäksi, ennustettavaksi. Niinpä. Tuossa oli jo erittäin monia asioita ja perustarpeita, mitä se sitten voi täyttää. Kyllä.
Ja toi pystyvyyden kokemus on mun mielestä varmaan aika oleellinen. Tai jotenkin ajattelisin, että se on ehkä monessa. Että silloin kun sä saat sen tunteen, että sä niin kuin, että sä jotenkin saat sen hyvän niin kuin palaute, mutta palauttelemaan tarkoitan myös, että sehän voi olla niin kuin vaan sellainen hyvä olo tai mieli tai joku. Niin sittenhän se vahvistaa sitä, niin kuin, että tätä mä voin jatkaa. Et sen takia nyt mahdollisuuksia varmaan kannattaisi antaa erilaisille niin kuin kokeiluille ja erilaisille taiteen muodoille. Että, koska joskus mä mietin sitä, että mikä tavallaan, mikä erottaa ihmiset, jotka niin kuin loppujen lopuksi tekee, niin kuin, tekee taidetta tai sitten muita, tai on vaan osana luovaa prosessia, niin on kuitenkin varma, tai en mä tiedä onko se näin, mutta mulla tulee mieleen, että se on niin kuin jotenkin se, että sulla on kokemus siitä, että mä pystyn tehdä tämän. Että mä, niin kuin, mä ehkä osaan, tai mä jotenkin niin kuin siedän sen, jos mä en osaa, tai jotain tällaista pystyvyyteen liittyvää. Siinäkin semmoinen rohkeus on tosiaan, että uskaltaa lähteä kokeilemaan. Tokihan monet on lähtenyt jollekin taidealalle, että on jo kehuttu pienenä tai että sä oot hyvä piirtämään tai muuta. Ja hei, tästä me saatiin positiivista vahvistusta ja tämä voi liittyä niihin ongelmiinkin, mitkä sitten liittyy, että olen hyvä vain jos. Mutta ehkä se isoin ongelma luovuudelle tulee oikeastaan millä tahansa, jos siellä on se ääni, joka sanoo, että on pakko, mun täytyy. Ja se voi ammattitaiteessa tulee just esille, että mitä muuta ajattelee, millaista kritiikkiä tästä tulee olemaan. Mikä mun asema on kentällä, jos mä teen tälleen tai tolleen, ja mitä muuta ajattelee musta, kelpaanko mä koordinoitumisen minään. Ja parhaimmillaan se on sitä tosiaan, että jotenkin unohtaa sen, että uppoo sinne ikään kuin sinne taiteen maailmaan ja lähtee vaan tekemään sitä asiaa. Ja monelle se on ehkä, jotka on ammattitaitoja sanoa, että ei ole niin valinnanvaraa tai että mun on vähän niin kuin pakko tehdä, että se tuntuu niin oikealta tehdä sitä taidetta. Mitä jos puhutaan lisää tuosta ammattitaiteilijuudesta, että mitä tuohon liittyy, niin miten, millaisia niin kuin prosesseja sä oot nähnyt tai mitä siinä tapahtuu siinä siirtymässä jotenkin siihen ammattilaisuuteen? No sehän monesti, että jos mietitään, että se on ollut harrastus ja jos puhutaan, niin kuin, jotka päätyy sitten ammattilaiskuuluisesti, se on ollut rakas harrastus, sellaista mitä haluaa tehdä, että se ei ole sellaista, että vanhemmat on pakottunut jossain vaiheessa, sitten he vaihtaa yleensä ammattia joku muuksi siinä kohtaa, mutta että se on rakas harrastus, missä on ollut, mikä on ollut sellainen kanavointiväline, missä voi purkaa erilaisia asioita tai käsitellä asioita, ja se on ollut mahdollisuus luoda sosiaalisia yhteyksiä. Tavallaan se on ollut niin vahva identiteetin osa-alue, kun sitä on ammattitaiteilla yleensä niin harrastunut sitä lapsuudesta, nuoruudesta asti. Niin sitten se, mikä on ollut tavallaan vapaa-aikaa, sellaista palauttavaa jotenkin, tosi tärkeää, siitä alkaa tullakin ammatti opiskelun kautta, ja sitä vaihetta mä oon paljon nähnyt sitten, että se ollaan siinä rajapinnalla ikään kuin, että tullaan intoa täynnä, että jes, tätä mä haluan tehdä, ja yhtäkkiä, että hitsit, että se mikä oli sulla palauttavaa, niin ei ehkä enää olekaan. Että jos me mietitään niin kuin elämän niin kuin peruspalikoita, mitä mä asiakkaiden kanssa niin kuin peilataan, on se, että sellaista kakkua, jossa olisi 4 osa-aluetta, yksi on niin kuin työ ja opiskelu, semmoinen niin kuin pystyvyyden alue ehkä, ja sitten on tällainen play tai playfulness, leikkisyys, joku semmoinen, mikä on vaan ihan mukavaa sen tekemisen kautta, mitä taide monesti on, eikö vaan, että se on siellä ollut heillä tavalla harrastuksena. Ja sitten on terveys ja ihmissuhteet toki siellä niin kuin myöskin neljänneksinä. Mutta tässä jotenkin nämä 2/4, se työ ja opiskelu ja sitten tämä niin kuin vapaa-aika, palautuminen, leikkisyys, niin ne alkaa niin kuin sekoittumaan tietyllä tavalla. Ja sitten sinne ei välttämättä, kun tämä alkaa siirtyä sinne työn paikalle, tämä vapaa-aika, niin sen vapaa-ajan paikalle ei tulekaan oikein mitään muuta. Koska niin kuin tavallaan aina ennen se taide on palauttanut. Se ei välttämättä enää olekaan palauttavaa samalla tavalla kuin ennen. Niin, että tavallaan se säilyy ikään kuin harrastuksena ja menee niin kuin työn paikalle, vai mitä tarkoittaa, että teillä tarkoitan sitä, hei hyvä kun kysyt, on hyvä täsmennys, että nimenomaan niin, että se tavallaan, ei, tai oikeastaan se työ tulee sinne niin kuin päälle, se vapaa-ajan päälle. Joo. Eli tarkoitan sitä, että se ei enää välttämättä olekaan enää harrastus, vaan se on sitä opiskelua, se on sitä työtä, se on mun ammatti. Ja tavallaan työ ei meillä kaikille välttämättä ole niin palauttavaa, että mäkin juhlin tässä, kun pääsee vähän lomailemaan, niin että se ei olekaan samalla tavalla palauttamaa kuin se ennen oli. Ja sitten voi vähän ihmetellä, että miksi mä uuvun. Tai ennen oli, ja sitten onko mä tehnyt väärän valinnan, koska mä uuvun tässä. Tämä oli ennen niin palauttavaa ja mä tykkäsin tässä. Nyt mä huomaan, että mä alan vältellä tätä. Tähän liittyy niin kuin aversiota, sellaista jotain epämiellyttävää, joka ennen oli niin rakasta ja tärkeää. Mm. Miten tuollaisesta voisit päästä eteenpäin? No siinä on ehkä 2 tavallaan linjaa, mitä mä lähden, jos me lähdetään työskentelemään, ja lähdenkin työskentelemään, niin mä lähden tutkimaan sitä, että mikä tässä on tärkeää tässä niin kuin
taiteessa sulle niin kuin oikeasti tärkeää, että mä näen sen toisen silmistä, että nyt sillä syttyy jotakin, että tämä on tärkeää, tämä on mielekästä, tämä on sitä, minkä takia mä oon tehnyt tätä. Ja sitten me mietitään, miten me voidaan lisätä sitä siinä prosessissa, kun sä teet sitä taidetta. Lähdetään niin kuin hellimään sitä tärkeää siinä ja sitä prosessia. Ja sitten huomataan se toinen prosessi. On pakko täytyy pitää vertailu muihin taideoppilaitoksiin siirtyessä. Siirrytään tavallaan taidemaailmaan, jossa sitten sä meni muihin huippuihin tavallaan alat vertailla itseäsi. Mikä mun asema täällä on? Kuin hyvin mä soitan maalaan? Onko mulla originaalia ajatuksia? Miten mä näyttelen? Onko mä tanssijana minkälainen? Niin sieltä tavallaan fokus tämän. Koska tästä on tutkimuksia, että jos taiteilija kiinnittää huomiota virheisiin, että onko mä niin kuin hyvin mä teen virheettömästi, mä teen sitä niin kuin taidetta, niin se on sitten yhteydessä niin mielenterveysongelmien masentuneisuuteen, se on yhteydessä ahdistuneisuuteen. Me nähdään ammattimuusikoilla, että se on yhteydessä myöskin siihen, että harjoittelu vaikeutuu, harjoittelu, myöskin niin kuin, tällaiset vammat soittajilla esimerkiksi voi lisääntyä siihen liittyen, että alkaa esimerkiksi pakottaa itseänsä tekemään asioita niin kuin. Ja se sitten loppujen lopuksi liittyy myös se loppuun palaamiseen ja se myös ennustaa tietysti uran jatkoa myös, että haluanko olla taiteilijan uralla ja saako aikaiseksi asioita, että se me tiedetään siellä. Ja me halutaan sieltä tavallaan sitä virheistä ja sellaista virheettömästä suorituksesta oikeasta, niin kuin nyt, että jotenkin, että mun täytyy tehdä tätä, niin siihen, että miksi mä haluan tehdä. Että mitä mä toivoisin, että se taide on, että pääsä siihen prosessiin käsiksi. Niin mä ajattelin, että se on tosi tärkeää, että me löydetään niin kuin se, mikä siinä alunkin perin on ollut. Mutta toinen asia musta, mikä on tosi tärkeää, on kanssa sitten, että me mietitään, että kun se vapaa, että voisiko siihen vapaa-aikaan tulla jotain muuta, joka ei liity millään tavalla siihen taiteeseen, koska se on niin vahvasti kuitenkin menee siihen identiteettiin jo, että minä olen yhtä hyvä ihminen kuin taiteilija, ja ne alkaa sotkea, niin sitten, että voiko olla jossain muussa roolissa. Jos luonnosta elämässä ei niin kuin ole muita roolia, varsinkaan nuorella ihmisellä voi olla, että ei ole vielä vanhempi tai näin, että tehdä jotain muuta, jotain toisen taiteen alueelta, että jos sä oot niin kuin muusikko, niin sit sä voit tehdä jotain kirjallisuuden alueella tai jotain sellaista, missä sun ei tarvitse, niin kuin, sä voit olla sen luovan prosessin vietävänä helpommin, että se on niin kuin harrastus tai puutarhan hoito tai tiedätkö, jalkapallo tai mikä tahansa muu, joka, jossa sä voit olla vaan niin kuin amatööri, eli asian rakastaja. Mm. Joo, todella hyvä ja tärkeä. Ja mä mietin, että onko tossa jotenkin, että ikään kuin, tai mä mietin, että toihan varmaan on kenelle tahansa, mutta onko se sitten jotenkin korostuneesti taiteilijoilla, kun se ikään kuin on kuitenkin sitä itsensä ilmaisua niin vahvasti ja itsensä tavallaan tutkailua, niin sitten jotenkin se, että se ikään kuin valtaa sun koko elämän, niin voi, mutta onko jotain sellaisia, niin että se voi olla jotenkin just että ei niin kuin mikään ihme, että työuupumusta tulee herkemmästäkin, mutta tavallaan se, että onko jotain ihmisiä, joille toi ei ole niin, niin jotka jotenkin, onko olemassa sellaista ihmistä, että se vaan handlaa sen, että se vaan on niin kuin, tiedätkö, jotain, se vaan on taiteilija, mikä se ikinä onkaan se sen laji, ja se on sitä 24/7. Niin voiko olla sellaisia ihmisiä, että sit jotenkin se ei niin kuin kuormita tai haittaa. Niin tuo mennään vähän niin kuin, musta niin kuin laajempaa filosofisia kysymyksiä, että mitä me ollaan. Niin mä ajattelen, että me ei niin kuin olla taiteilijoita tai että me voidaan tehdä taidetta. Mm. Ja kukaan varmaan 24/7 tee taidetta, että välillä ollaan syödään ja käydään vessassa ja aina ei ole taiteilijoita. Kukaan meistä, tai mä en ole koko ajan psykologi tai psykoterapeutti tai työnohjaaja, eikö vaan. Että, mutta että joka niin kuin pystyy niin kuin jotenkin, että se ei ole niin raskasta se taiteilijan oleminen, se on, jos muotoilisin kysymyksen silleen, mä en tiedä osuuko se tavallaan, niin että joo, ja musta ne on sellaista, jotka ei ota niin vakavissaan sitä taidetta, ja samalla ottaa, tiedätkö, että se on niin intohimo, mutta niitä kiinnostaa enemmän se niin kuin tavallaan prosessi ja tekeminen kuin sitten, että onko tämä nyt täydellistä, jotka uskalletaan leikitellä taiteella ja tehdä erilaisia niin crossover-juttuja ja kokeilla juttuja, ja ei ota niin vakavasti sitä. Ja tulee mieleen, että vaikka nyt Pekka Kuusista tulee glasarimusiikin puolta semmoisena hahmona, kun musta on tehnyt monenlaista ja jotenkin uskaltanut niin kuin tehdä ihan huipputaidetta samaan aikaan, mutta sitten jotenkin ei ole fakkiintunut jotenkin tiettyihin juttuihin. Ja musta semmoinen asenne niin varmaan palvelee meitä muullakin kuin taiteen puolella, eikö vaan, että jotenkin ei ole liian vakavasti niin kuin puhut sitten hyväksymisen omistautumisterapiasta, niin siellä ehkä puhutaan, että ei ole liian niin kuin, tavallaan fuusioituna niihin ajatuksiin,
tarinaan tai että minä olen taiteilija tai minä olen psykologia. Että me ollaan, ei ole liian, pidetään niitä keveästi niitä asioita, jolloin se taide tietysti luovuus pääsee kanssa kukkimaan, että me voidaan niin yllättäviä asioita tehdä yhdessä ja me ollaan kuin tietyn tavallaan säännöstön ikään kuin orja silloin. Mm. No tosi ihanasti sanottu, että pidetään sitä omaa niin kuin nimikettä tai mikä se onkaan niin kuin kevyesti, että eihän se tee kenellekään hyvää silleen lyödä lukkoon, että tämä nyt on ja sitten sit niinku tavallaan sitoutua siihen jossain kohti niinku jotenkin loppuelämäkseen tai muuta vastaavaa. Koska esimerkiksi toi psykologi joskus sanoi, että niin se mua ainakin on ahdistanut se tosi paljon se nimike, mutta se on johtunut siitä, että mä oon tosi liian jotenkin vakavasti varmaan. Niin tavallaan nyt mun rupeaa pikkuhiljaa sellainen, että mä pystyn sen paremmin hyväksyä, että sitä mä nyt niinku oon, mutta jotenkin siihenkin on kyllä, näihin voi kaikkiin ammattinimikkeisiin liittyy tuota samaa. Ja mä ajattelin jotenkin, että mä en niinku oo psykologi, mutta mä teen psykologin töitä. Toi on paljon parempia. Että mä jotenkin teen niitä asioita. Jossain tilanteessa mä niin kuin toimin psykologina, että se on sovittu rooli mulle ja mulla on tietyt vastuut siihen liittyen, mutta useimmiten en mä ole. Että esimerkiksi siellä vessassa käydessä niin. En mä ajattele, että mä silloin psykologi, vaan että ihan ihminen. Niin. Ja sitten jotenkin, että sen ehkä, että me ollaan niin kuin ihmisiä ekaksi. Ja tää tulee kans sieltä niin kuin suhdekehysteoriosta, joka on näiden jotenkin taustalla, on se, että mä haluan niin kuin nähdä, että se minä on siellä niin kuin ykkösenä, eikä se taiteilijuus. Ja tämä on semmoinen, mä en tiedä, että haluatko sä jutella tästä, mutta mikä mua kiinnostaa ja mietityttänyt taiteen kentällä ja yliopistoissakin se, että, niin kuin, ja taideopinnoissa se, että on myös paljon taidekentällä väkeä, joka pitää taidetta, niitä taiteen tekijöitä tärkeämpänä. Että taide on ykkönen ja sitten vasta se taiteilija tavalla. Ja vaikka taiteilija kärsii tai luhistuu sen taiteen alle, niin se on niin yhden tekevää, jos tulee vaan hyvää taidetta. Mm. Ja tämä on semmoinen, mikä musta on aika surullinen tapa ajatella, ja mä oon niin kuin aina ekana taiteilijan puolella. Ja toki se taidekin kiinnostaa, se on ihana, kun sitä syntyy, mutta sitä ei synny mun mielestä ilman niitä taiteilijoita, ja sitten jotenkin se, että kärsimyksen kautta tulisi hyvää taidetta, niin mä oon huomannut, että ei se pidä paikkaansa. Onko näin? Ja että oikeastaan päinvastoinkin, että toki kärsimystä voi käyttää, niin kuin, että sulla on jotain kerrottavaa ja näkemyksiä ja näkökulmia maailmasta. Sä pystyt sanomaan asioita, jos sulla on niin kuin tapahtunut asioita elämässä. Toki jos sulla ei mitään niin kokemusta ja kosketusta mihinkään, mistä sä voisit niin välittää asioita, niin sehän on aika tyhjää tai hyvin yksipuolista. Ja samaan aikaan sen aito kärsimys, jos mietittiin vaikka traumoja, mietin tänne kävellessä just monia asiakkaita, joilla on niin traumataustaa, niin se voi itse asiassa niin estää sitä taiteen tekemistä, koska me halutaan välttää kipua kaikki ihmiset. Ja jos sinne taiteen tekemisessä tulee jotain niin isoa kipua, että se, mitä taide ei kannattele, että se ei auta meitä niin kuin eriyttämään sitä riittävästi, että me voidaan tehdä sitä, sitähän se jollekin voi olla. Jos se ei tee sitä, niin sit se voi olla, että me joudutaan välttämään ikään kuin sitä paikkaa, mihin me ei voida mennä ikään kuin sen taiteen. Me ei voida koskettaa niitä, me ei voida kuvata niitä, me ei voida tuoda niitä taiteen niin kuin formaattiin, koska ne on liian kipeitä. Ja tavallaan, mutta jos ihminen voi hyvin, niin se voi niitä kipukohtia lähestyä. Ikään kuin tehdä niille tilaa ja kuvata niitä, tehdä niistä kuvataidetta tai tanssia tai mitä tahansa. Ja sillä tavalla tietysti itse hyötyä siitä, että käsitellä sitä, mutta myös tuoda niitä jollain tavalla muillekin näkyväksi sitä omaa sisäistä maailmaa. Mutta se vaatii sen, että siellä on tietynlaista niin kuin hyvinvointia, jos saat kiinni ikään kuin siinä. Saan kiinni ja toi on tosi hyvä, että tuota taiteilijamyytin debunkkaamista niin sanotusti, koska toi on kiinnostavaa, koska siinähän on ilmiselvä ristiriita jotenkin, kun mäkin olen miettinyt, että tuleeko se kärsimyksestä just tolle, että kyllähän ne voi, niin kuin, kyllähän ne voi kääntää hienoiksi asioiksi, jos se tuntuu itseltään luontevalta ja maailma siitä sillä hetkellä kaipaa, niin siitä voi tulla kaikkea hyvää. Mutta perusperiaatteenahan kuitenkin jotenkin mä ajattelen, että eikö luovalle ajattelulle kuitenkin ole se, että sulla on ikään kuin kuitenkin vapaa mieli, että sun mieli on niin kuin vapaa vaeltamaan, sun aivot on mahdollisimman niin kuin mindful tai jotenkin silleen niin kuin, tiedätkö, sellaisessa niin kuin, ei sellaisessa uhkamoodissa tai muussa, mitä kuitenkin sit se kärsimys yleensä aiheuttaa. Että siinä on aikamoinen niin kuin ristiriita jotenkin. Kyllä, kyllä. Ja mehän puhutaan tavallaan, jos miettii tällaista niin kuin kehomielestä, että jotenkin, että keho alkaa aktivoitumaan jollain tavalla, niin jos mieli pystyy sanomaan, että se on mun keho, joka aktivoituu, se voi rauhoittaa sitä, ja että niillä on tavallaan tietynlainen yhteys, kun sä sanot vaan tuossa, että aivot rauhoittuu, niin ehkä se on, että me pystytään tajuamaan, että hei, että minulla on tunteita ja kokemuksia, ja mä pystyn ikään kuin tekemään niille tilaa, jolloin mä voin olla niiden kanssa, ja mä voin kuvata niitä, ja mun ei tarvitse tavallaan sitä olotilaa ikään kuin vältellä ja odottaa sitä, kun sehän voi taiteessa olla kanssa, että mä en pysty tekemään nyt,
mulla ei sitä oikeaa olotilaa. Ja jos pidetään ammattitaiteilija, tähän ehkä psyykkinen valmennus liittyy, että siinä ei oikein voi niinku odotella, että onko inspistä. Vaan siinä tarvii myös ihmiset toivoa sellaisia työkaluja, että ne voi niinku toimia silloinkin, kun on vähän huonompi päivä. Tai tunnistaa, että tämä nyt on, mä voin tämän päivän passata. Mutta se ei tarkoita, että mun tarvii aina passata, vaan että mä voin pitää huilipäivän ja palata tämän työskentelyn pariin sitten. Ja käyttää sellaisia niinku asioita, jotka auttaa mua vähän niinku, ehkä tekemään tilaa. Että sinne voi tulla niitä ideoita ja ajatuksia, kun luovuutta ei voi niinku pakottaa. Jos nyt mut täytyy keksiä joku helvetin hyvä juttu, niin sehän niinku, mennään vähän niinku jäkkiä, että siinä on vaikea niinku keksiä mitään uutta. Me voidaan toki suorittaa jotain vanhaa, tehdä jotain. Kyllä me pakon edessä niinku tehdään kaikenlaista. Että pohjois-korealaiset kuorot laulaa ihan valtavan hienosti ja näin. Mutta että Niinpä, joo. Hyvä esimerkki. Ja sitten palataan tuohon vielä. Mun tekee mieli palata vielä vähän siihen, kun sä sanoit, että ikään kuin toi, että jotkut ajattelee, että niinku taide ennen ihmistä ja sä ajattelet toisinpäin. Niin millä tavalla se, miten se näkyy, tämä on mulle vieras aihe sinänsä, että miten se niinku konkreettisesti näkyy, kun ajatellaan, että taide ennen taideilija. Joo, anteeksi, että puhun päällä, mutta se tosiaan niin vähän niin kuin voi näkyä silleen, että miten puhutaan esimerkiksi taiteilijoista tai taiteista, että jotenkin, että eihän ne, että sehän siihen mullekin joku pyöohja aikoina sanonut, että no, mutta siinähän sitten tämä taide viedään pois, jos tämä kärsimys viedään tätä ihmiseltä, niin viedään se taide pois. Yksi sellainen ajatus jotenkin, että siellä pitää olla sitä kärsimystä, tai että hyvinvoinnista, jos taiteilijan hyvinvoinnista puhutaan, että eihän sillä ole niin kuin väliä, että miten taiteilija kohotaan. Tai tämä kohut näistä MeToo liittyen suomalaisten elokuvan tekemisestä. Että okei, että jotta me saadaan hyviä ottoja kankaalle tai kameralle, niin me voidaan tehdä kaikenlaisia hirveitä asioita, jotta me saadaan joku reaktio, mikä me saadaan tallennettua. Että se on tärkeämpi kuin ne ihmiset, jotka tekee sitä. Joo. Ja no, tästä on paljon puhetta, mutta ehkä ne mulla ja muullakin tavalla voitaisiin saada aikaan. Mutta että jotenkin, että se taide on niin kuin, ja nämä on niin kuin jotenkin tällaista niin kuin hyväksi käytettäviä myöskin taiteilijat sen taiteen eteen, jotta me saadaan sitten nauttia jostain taiteesta. Ja se on hyvin niin elitistinen ajatus. Ja taidetta on alun perin tehty elitille, että onkaan sitten niin kuin voinut nauttia siitä, että mitä taiteilijat on tuo tehnyt. Joo, niinpä. Jos puhutaan vielä hetki siitä ikään kuin pakosta tai jostain muista tällaisista esteistä, mitä sen luovuudelle voi tulla ja itselle, niin mitä muita tällaisia on? Tai miltä se näyttäytyy, sit kun taiteesta tulee ikään kuin pakko, niin kuin kai ammatista väkisinkin välillä voi tulla? Totta kai, että siinä on niin kuin, tietysti siihen tulee tämä elinkeino, että saanko mä ne, siinä on valtava kilpailu. Taiteessa kilpailla paljon enemmän kuin millään muulla yhteiskunnan alueella mun kokemuksen ja näkemyksen mukaan, että on tosi paljon taiteilijoita suhteessa niihin määrärahoihin, mitä taiteeseen on, ja varsinkin jos mietitään tällaista niin korkeakulttuuria, tai, niin että siellä on aika pienet rahat. Ja luovilla aloilla ylipäätään ei ole kauheasti rahaa. Niin siinä on aikamoiset paineet sitten tulla jonkun hyvän idean ja kirjoittaa hyvä hakemus ja näin poispäin. Että niistä samoista niukoista resursseista kilpailee monet. Ja voi miettiä kuka tahansa omalle kohdalle, että mitä se aiheuttaa luovuudelle sitten, jos siellä on se, minun on pakko. Ja sitten se tietysti ainoastaan se, että se elinkeino vaan siinä myös, että myöskin se asema, että mitä minusta ajatellaan, mitä ne muut kollegat kelaa, että sä teet tollaisen työn. Ja sitten se alkaa se sisäinen kriitikko siinä, kun sä teet sitä taidetta, niin onko tämä nyt liikaa sitä tai tota ja tätä, ja mitähän sekin ajattelee. Että me ikään kuin ei olla läsnä siinä prosessissa tehdä sitä luovaa työskentelyä, vaan me ollaan, se mieli alkaa siellä niin kuin puhumaan meille kovasti. Ja kritisoimaan sitä, ja se tietysti alkaa niinku ahdistaa, ja siellä on se pakkoaspekti. Ja täällä ehkä taustalla sitten tässä on tietenkin vielä se, että kun se taiteilijuus jotenkin on niin tärkeä taiteille, totta kai se on niinku keskeinen asia ihmisen identiteetissä elämässä, niin se alkaa ottaa niinku laajemmin sen minään paikan, että minä olen yhtä kuin taiteilija. Ja sitten jos mun taiteesta ei pidetä, tai se ei onnistu, tai se menee huonosti, tai mä en saa aikaa, niin kuka mä sitten oon? Ja se on myös vertailussa siellä taidepiireissä ikään kuin, tai siellä kentällä, niin mikä mun ränkkin ikään kuin siellä on, niin alkaakin olla koordinoitumaan siihen, kuin hyvä ihminen mä oon. Mikä tietenkään ei oikeasti totta, mutta se voi helposti mennä vähän sillä tavalla. Ja sitten voi oikeasti, mistä on kysymys siinä, kun ei saa tehtyä taidetta, että hylätäänkö mut, kelpaanko mä niin kuin ihmisenäkään ylipäätään.
että mitäs mä sitten olen, jos mä en olekaan taiteilija, mitäs musta ajatellaan, ja kelpaako mä niinku itsellekään siinä tapauksessa. Ja ne on niinku aika voimakkaita tunteita, ne ei ole mikään ihan pikku fiiliksiä, vaan sen takia ne on niinku todella, todella isoista asioista kysymys niinku tässä kielellisessä keitoksessa ikään kuin, vaikka ei tietenkään oikeastihan ei niin ole, että eihän kukaan nyt läheiset ihmiset hylkää heitä, tai jos mä mietin omia taiteilijaystäviäni tai vaikka asiakkaita, niin ei heidän arvonsa tule heidän taiteestaan tietenkään. Mutta kyllähän mulle itsellekin voi tulla niin kuin tässä psykologikenressä se, että hei, että mä alan identifioitumaan niin paljon siihen maailmaan joskus, että kuka mä sitten olen, jos mä en ole sitä, tai jokainen voi miettiä omalle kohdalle omaa ammattia tai jotain tärkeää asiaa itselle, niin mitäs mä en olekaan sitä, miltä se tuntuisi. Niinpä. Miten tuon ajatuksenkaan niin kun ihmiset sitten selviää? No jotkut aika huonosti ehkä, että se on niin kun sitä, ja mä en, siinä on aika paljon työtä, mitä mä teen terapiassa kaikkien asiakkaiden kanssa, mutta myös taiteilijoiden kanssa, että se on tärkeä osa meidän identiteettiä ehkä, mutta se on kuitenkin vaan niin kun osa. Minä en ole yhtä kuin taiteilija. Et minussa on se taiteilija, ja taiteilijuuskin on se tekemistä, eikä vaan jotain, että on tai ei ole, vaan se on. Se on niin kuin tavallaan samalla tavalla, että mä teen psykologin töitä, niin mä voin tehdä taidetta. Ja siitä voi syntyä sitten se taiteilijan ura ikään kuin. Mutta se ei ole semmoinen niin kuin state of being tavallaan, tai sen olemisen tila, vaan se on niin kuin tekemistä. Mm. Se on tosi hyvä erottelu, koska toihan suojaa myös niin monelta. Että jos sun tekeminen menee huonosti, niin se on kohdistettu itsen ulkopuolelle ikään jollain tavalla eri tavalla, kuin sitten se, että jos taiteilija, sinä, taiteilija tekee huonosti, niin se on siinä, se on niin kuin jotenkin lähempänä itseä, tai itse siinä. Ja tietysti teatteripuolella puhutaan paljon tästä, ja impron puolella, että moka on mahdollisuus, niin se on niin kuin, tavallaan, jos alkaa pelkää näitä virheitä, niin ethän se voi koskaan tehdä mitään uutta, koska milloin tahansa tekee jotain uusia asioita, niin silloin tulee tehtyä virheitä, ja jos mä mietin taiteilijoita ja vaikka artisteja, mitä mä tosi paljon arvostan, niin on heilläkin ollut kaikenlaisia niin kuin sivuaskeleita, ja tosi kummallisia teoksia tai jossa, jotka nyt ei ihan mennyt nappiin, mutta se kuuluu siihen prosessiin ja se on niin kuin tavallaan aika hyväksyttävä, että se on se prosessi on tärkeää. Ja näin kirjailijat monesti kuvaa sitä, että jos mä kirjoitan kirjan, niin sitten kun se on vähän niin kuin se tehty se kirja, niin se on vähän niin kuin jo vähän epäkiinnostavaa, että se on se ehkä se prosessi siihen kohtaan, kun kirja on valmis tärkeintä. Mutta heillähän se on jännää, koska sen jälkeen se tulee näkyväksi. Se alkaa kiinnostaa sitten yleisöä, kun itse on vähän jo ikään kuin ohi siitä jutusta, että se, on niin kuin, se oli jo tehty. Mutta muut haluaa sitten niin kuin ikään kuin kuulla ja puhua siitä. Se voi olla toisaalta helpottavaakin, että ikään kuin sä oot vähän jo niin kuin yli siitä seuraavassa vaiheessa, kun muut vasta puhuu. En mä tiedä. Niin, se on varmaan henkilökohtaista, että miten sen kukakin kokee. Totta. Mitä sä ajattelet, mitä se antaa? Tämä on random kysymys, mulla tuli tämä nyt mieleen, että mitä se antaa se ihmiselle, joka tekee taidetta, niin se, että hän saa, niinku esittää sen ja näyttää sen muille? No se on varmaan tosi tärkeä osa sitä. Tosi tärkeä osa myöskin, että tietenkin me halutaan tulla nähdyksi monesti taiteenkaan. Ja kun mä kysyn niitä tärkeitä asioita, niin yksi on jotenkin, että mä voin jakaa jotain henkilökohtaista muille, tai mä pystyn vaikuttamaan maailmaan jollain tavalla mun taiteen kautta. Mä voin hakea yhteyttä muihin ihmisiin mun taiteen kautta, että mä tuun näkyväksi jollain tavalla. Niin toki, jos sitä ei esitetä missään, sitä ei kukaan lue tai se on näytillä missään, niin siinä vähän menee se pointti taiteilijaltakin. Sitten taiteen tekemisestä, että se on tosi tärkeää, että se on siellä. Mutta samaan aikaan siinä on se kritiikki. Ja tähän liittyy myös niihin pelkoihin, mitä liittyy. Koska sitten jos sä teet aidosti omana ittenäsi, niin siinä on myös se pelko paljastumisesta. Ja monesti se fuusioituminen siihen, että mä oon se taideteos. Jos siihen taideteokseen kohdistuu kritiikkiä, niin koska minä olen yhtä kuin taiteilijuus mun taide, niin se kritiikki koskee, tuleekin suoraan niin kuin muuhun tavalla tämmöisen kielellisen niin kuin yhteen kuin merkkien kautta ikään kuin, että minäkin olen sitten se. Ja se voi olla hyvin pelottavaa, että mitä sitten mun taulusta tai kirjasta tai muusta sanotaan, koska sehän on kritiikkiä minusta, vaikkei tietenkään niin kuin ole. Mä tuossa sun kanssa puhuttiinkin aikaisemmin, että mä ajattelen, että kritiikki ylipäätään, tällainen kommentit, varsinkin jos ei ole niin kuin ammattilaiskritiikko, niin kyllähän kertoo enemmän siitä kritiikin antajasta kuin siitä taiteilijasta nyt ainakaan, että, tai taideteoksestakaan. Että me projisoidaan niihin niitä meidän omia ajatuksia, omaa maailmaa siihen taiteeseen sitten. Mutta taiteilija voi ottaa se hyvin henkilökohtaisesti, se on pelottavaa.
Että ikään kuin vähän niin kuin meidän lasta joku kritisoisi, että onpa rumaa tai, niin kuin, että, tai mitä ikinä me toivottavasti siitä sanotaan hyviä asioita, niin sama asia taideteoksia, se on hyvin henkilökohtainen ja toivoisi, että se otetaan hyvin vastaan. Niinpä. Mikä on sun mielestä hyvä vastaanotto silloin, jos ei niin kuin pidä taideteoksesta? En mä tiedä, siinä, kun musta kaikki tunteet on, tai jos tarkoitat, niin kuin, jos on taiteilija ja sun taideteoksesta ei pidetä, vaan että No itse asiassa molempien kiinnostaa tietenkin, mutta jos sä oot sen taiteen vastaanottaja, niin sit jos sä et pidä siitä, niin no okei, ehkä me tiedetään, että siis huono vastaanotto on sellainen, että sä menet niinku haukkumaan jotain, tiiäks, ihmistä tai jotain tällaista, mutta mikä tavallaan, millainen on hyvä kriitikko? Niin jos miettii ammattikriitikkoa, no hyvä ammattikriitikkohan on semmoinen, joka tietysti tuntee taiteen kontekstia ja historian. Se tietää niin kuin tavallaan, että se ei ole nähnyt vain sitä taideteosta, vaan se on ehkä 10 samanlaista taideteosta. Se ymmärtää, miten se liittyy niin kuin taiteen kaanoniin ja kontekstiin ja historiaan. Että se on, siinä on ymmärrystä, että mihin tämä asettuu sillä koko laajalla taiteen kentällä niin kuin tällä hetkellä ja niin kuin historiassa myös. Ja että sehän vaatii ääretöntä sellaista sivistyneisyyttä ja niin kuin perehtyneisyyttä sitten tehdä sellaista hyvää kriitikkoa. Kritiikkiä plus, että jos kritiikin väline on vielä kirjoitus, että osaa vielä kirjoittaakin, niin se on tietysti tärkeää. Mutta jos me emme tee maallikkona, niin ei sinusta ole mitään huonoa tai hyvää tapaa kritiikille, mutta tietysti se, että jos me sanotaan, että taiteilija on jotakin, niin minusta siinä, että aina on kuitenkin kysymys teoksesta, ja sinusta aina niin kuin semmoisen lepsun ja epäälykkään kritiikin merkki, jos arvostellaan sitä taiteilijaa taideteoksen sijaan. Joo. Niinpä, hyvin sanottu. Mitä sitten sä sanoisit taiteilijoille, tai mitä sä sanot, että miten ottaa vastaan sitä kritiikkiä? No mun mielestä kaikki tunteet, mitkä siinä nousee, niin antaa tehdä niinku tilaa niille. Et totta kai teet niinku tavallaan vähän validoiden, mitä mä tuossa puhuin aikaisemmin, että totta kai se tuntuu, niinku, sä oot laittanut hirveästi aikaa ja energiaa siihen, tämä on sun tärkein asia. Et jos siitä tulee negatiivista kritiikkiä, niin olisi se outo, jos sä et siitä olisi niinku. Se kertoo oikeastaan siitä, että se on tärkeää sulle. Että sä oot tekemässä oikeita juttuja, jos tulee niinku huono kritiikki, joka tuntuu pahalta. Ja sit sä voit miettiä itse sitä, että no muut on, sä et voi muiden mielipiteisiin vaikuttaa, mitä muut ajattelee siitä taiteesta. Että miettii niinku sitä, että onks me ite, niinku, voiko me seisoo silti sen takana. Tavallaan, että onks mä niinku tehnyt. Tietysti sit joskus sä voi olla silleen, että no mä oon ihan samaa mieltä, että mä en uskaltanut tai mä vähän himmailin. Ja sittenhän se voi olla opiksi. Että okei, että no, et ehkä mä lähden, että mä voin kuunnella tavallaan, onko tuossa jotain sanottavaa. Mutta joskushan ne voi olla sellaisia, että ei niin kuin, kritikko ei nyt ole tavoittanut sitä, mitä mä oon tässä hakenut. Ja se on ikävää ja raivostuttavaa, ja, koska siihen voi liittyä sitten mahdollisuuksia saada apurahoja ja menestyä kilpailussa ja monenlaista asiaa sitten siihen kritiikkiin mahdollisesti. Mutta että samaan aikaan, niin se on vain yksi kritiikki, se on yksi leikkaus. Se ei ole se sun työ. Se ei ole sun koko taiteilijan ura. Se on vain yksi kritiikki yhdestä teoksesta, näyttelystä, mistä ikinä. Niinpä. Se ei kerro sinusta yhtään mitään ihmisenä ainakaan. Eikä edes taiteilijana, eikö vaan, että se on kuitenkin yksi piste. Tuo on tosi hyvä muistutus ja sit myös mun mielestä hienoa niin kuin armollisuutta myös siinä mielessä, koska joskus miettii ja varmaan itsekin lipsauttaa usein silleen, kun näkee jotain tai kuulee jotain tai lukee jostain ja sitten jostain, mistä ei pidä joku teos niin, tai muuta vastaavaa, niin sitten kyllä tulee sanoa, että ei, että toi on niin huono. tai niin kuin jotain, toikin on niin kuin silleen aika neutraali, mutta siis tavallaan niin kuin. Mutta sekin menee jo ihmiseen, että se on oikeasti varmasti opittavaa niin kuin yleisessäkin puheessa, että miten taiteilijoista puhutaan silleen, niin kuin, että kuinka paljon just yhden suorituksen perusteella puhutaan ihmisestä, vaikka se oli se teos siinä kohti ja se niin kuin tavallaan, mitä hänellä oli siinä kohti niin kuin ilmasi tai miten mä sen tulkitsin tai mitä tahansa muuta vastaavaa. Paljastinkohan mä nyt mun niin kuin tyhmyyteni, mutta tulee vaan mieleen jotain niin kuin noloja esimerkkejä, missä mäkään en osannut puhua hyvin. Mutta mitä mä mietin vielä tosta, että miten puhua ja miten toisaalta ottaa sitä kritiikkiä. No tuossa oli paljon, mitä sä sanoit, niin varmasti sovellettavissa muillekin kuin taiteilijoille oikeastaan tossa, että miten sitä kritiikkiä kannattaa ehkä niin kuin ihan ylipäätäänkin ottaa vastaan. Ja justiin se, niin ehkä se taiteilijoilla toki se on eri siinä mielessä, että kun tehdään niin kuin
taidetta, joka on niin kuin ilmestyy tai on esitys tai vastaavaa, niin silloin se jotenkin niin kuin se pieni asia siinä janalla, niin se on vähän niin kuin se saa isommat mittasuhteet kuitenkin, että se yleisö on kuitenkin niin paljon isompi kuin sitten, tiedätkö, että jos mä psykologina epäonnistun yhden ihmisen kanssa, niin se on vähän silleen, niin kuin, että no, että niin kuin prosentti tällä viikolla meni tosi huonosti, mutta niin kuin kukaan ei saa koskaan tietää, mutta sitten niin kuin silleen, mut paitsi sitten ne ihmiset, mutta silleen, niin kuin, että kun taas taiteilijalla sitten se niin kuin jotenkin on samantyyppisiä riskejä, mitä missä tahansa julkisessa ammatissa, poliitikot tai kuka tahansa muu, että se voi saada niin kuin käsittämättömiä mittasuhteita. Mm. Se, mikä tavan ihmisellä puhun nyt, joka ei tee julkista työtä, niin olisi vaan niin kuin ihan silleen, että mokaalilahja ja eteenpäin. Niinpä, ja sitten varsinkin, kun se on niin henkilökohtaista taide, ja jos miettii, että jos sä teet viihdettä, tokihan siinäkin on, että miten se otetaan vastaan ja miten se menestyt, niin on tärkeää, mutta ehkä toisella tavalla, jos on vielä jotain, mitä sä oot todella niin kuin henkilökohtaista vuodattanut siihen teokseen, niin että miten se vastaan otetaan, niin kyllähän se niin kuin mietityttää itse kutakin, että miltä se tuntuisi, että niin kuin tosi jotain rakasta ja tärkeää, haurasta näytet, uskallat näyttää, ja sitten se lytätään, että ai tuommoista, otteko tällaista paskaa, niin kyllähän se niin kuin satuttaa sitä taiteilijasta. Niinpä. Kyllä, ihan kauheata. Mitä vielä? Tästä ei varmaan mitään jäänyt sanomatta. Siis, mä mietin vielä, että onko jotain oleellisia näkökulmia siihen, että jos mietitään sitä taiteen tekemistä ja siihen liittyviä joko hyvinvointi- tai pahoinvointivaikutuksia, tuliko tässä sun mielestä oleellisimpia? Ehkä semmoisen mä voin laittaa, että Ritvasen Antin kanssa juttelin eilen ja puhuteltiin, Jussi Valtonenhan kirjoitti tuohon Duodeckimin lehteen kirjallisuusterapiasta ja kirjallisuuden käyttämisestä, niin mikä siellä ehkä taiteessa parantavaa on just se ekspressiivisyys ja ilmaiseminen, että sä voit ilmaista jotain itsestäsi, tehdä näkyväksi, tulla näkyväksi jollain tavalla sen taidemuodon kanssa, mikä se onkaan. Niin ehkä jos miettii tavallista ihmistä ja taiteen tekemistä, niin se on semmoinen tärkeä asia. Ja me ollaan taiteilijalla myöskin, että semmoinen taide myös puhuttelee, kun se ei ole semmoista niin kuin yliteorisoitua tai jotenkin hinkattua, niin kuin, että siinä on jotain sellaista, niin kuin, joka kertoo jostakin tärkeästä taiteilijalle, niin todennäköisesti se koskettaa myös taiteen katsoja. Ja toki nyt pitää tässä samaa sanoa, että tietysti taiteen määritelmiä on erilaisia, joku voi olla nyt eri mieltä asioista, mutta ehkä näin niin kuin psykologina ja mielenterveyden näkökulmasta, niin se on se hyvä juttu taiteessa tai semmoinen niin kuin hoivaava asia. Niinpä, kyllä, hyvin sanottu. Mulle tuu enempää kysymyksiä mieleen. Oliko jotain, mitä sä haluat alleviivata vielä ennen kuin lopetetaan? No en muuta kuin ehkä, että jotenkin et toivoisi, että me pidettäisiin huolta meidän taiteilijoista ja taiteilijoiden niin kuin myös mielenterveyspalveluista. Ja se on niin kuin tosi raskas kuluttava, niin taloudellisestikin raskas kuin myös muulla tavalla raskas ammatti. Ja mietitään, että miten paljon köyhempi meidän yhteiskunta olisi, jos me niin kuin tavallaan tämä taidekenttä jotenkin köyhtyisi tai pienenisi meidän kimassa. Kyllä, toi pidetään mielessä. Hei, kiitos super paljon, että olit keskustelemassa tästä aiheesta. Ja kiitos sulle kutsusta, tosi kiva oli ollut juttelemassa. Joo, tämä oli mielenkiintoinen aihe ja toivottavasti kuuntelijat sai tästä myös irti. Kommentoikaa YouTuben puolella, jos tämä herätti ajatuksia, kommentoikaa kivasti, älkää menkö henkilöön, vaan kommentoikaa tekemisiä tai sanomisia, niin sitten tulee hyvä. Jes, mutta seuraavassa jaksossa taas nähdään ja kuullaan. Kiitti, moikka!